Tervehdys vaan kaikki. Tänään me lähdettiin Annen kanssa hiukan Gintsaan uudelleen. Ekalla kerralla me hiukan sanottiin huonoja asioita Gintsasta, koska tää on aika hienon näköistä aluetta. Ja ensimmäinen kauppakeskus, mihin me mentiin, niin täällä on sen verran hienon näköistä, että me ei oikein kehota mennä mihinkään näistä liikkeestä. Todella työntään, ei vaan luotaan työntäviä. Mä haluan poistaa tääkin, tää on liian kallis. Jep, siis mä en uskalla edes katsoa näitä. Mut me nyt ajateltiin, kun Gintsa on aika lähellä Uenoa, että annetaan toinen mahdollisuus, plus että me ei jakseta lähteä minnekään älyttömän kauas, niin tsekataan, jos tätä löytyisi jotain mielenkiintoista. Se on tosi mielenkiintoinen kontrastiero, kun Shibuyassa on tosi paljon enemmän sellaisia niinku skeittiliikkeitä, sellaisia vähän maanläheisempiä vaatekauppoja, kun sitten taas Gintsassa täällä on paljon enemmän vaateliikkeitä, mutta kaikki on tosi hienon näköisiä. Todella korkeaa muotia, voiko noin edes sanoa. Joka paikassa näkyy kultaa ja hopeaa sekä kristallia ja jalokiviä ja siis kaikki on täällä jotenkin tosi bling blingiä. Mut voi toki olla, että me ei olla vaan vielä löydetty oikeita paikkoja, joten toivotaan parasta. Äkkiä taas piti nöyristyä, että ei tää yksinkertaisesti vaan oo meidän paikka. Vaikka kuinka Google Mapsilla koitettiin katsoa, että olisiko jotain kiinnostavaa tässä lähellä, niin ei yhtään mitään. Takaisin Uenoa päin. No, sellaista tällä kertaa tallentui filmille. Yllättäen tässä kun on monta päivää putkeen, kohta 60 päivää varmaan kuvannut videoita, niin ei ihan kaikkea enää jaksa kuvata. Me mentiin nyt Gintsasta suoraan Uenoon, sieltä mä oon kuvannut valmiiksi kaikkea, niin en nähnyt tarpeelliseksi sieltä kuvata muistoja talteen. Mut pakko kyllä jälleen sanoa, että siis Japani on aivan uskomattoman hieno maa. Täällä näkee niin paljon ympärillä asioita, mitä ei pystyis nähdä Suomessa tapahtumaan. Esimerkiksi oli mielenkiintoinen yksi jäätelömyyjä. Se siinä samalla kun teki asiakkaille jäätelöä, niin se jotain heilutti sitä jätskiä ja samalla lauloi jotain iloisesti sellaisella hauskalla tahdilla. Hymyili leviästi ja se asiakas alkoi kans hiukan mukana laulamaan sitä ja sit se teki sen jäätelön valmiiksi ja antoi sen sille. Tällainen niinku hauska juttu. Mä voisin Suomessa ehkä nähdä jollekin lapselle jäätelöä tehdessä, että joku tosi aavassan myyjä saattaisi tehdä tolla lailla. Mut ei, ne oli ihan aikuisia ja ne aikuisetkin oli aivan messissä siinä lauloista. Mut sit mä mietin Suomessa, se olisi maailman vaivaannuttavin tilanne, jos joku myyjä alkaisi tolla lailla tekemään. Eikä mä pystyisi nähdä kenenkään asiakkaan lähtevän todellakaan mukaan tollaiseen. Mut täällä se vaan tuntui normaalilta ja se sai väkisin mullekin hymyn huulille. Sit tuntui, että joka ikisessä liikkeessä on oma vekkuli hassu maskottinsa, sellainen oikein iso, kirkassilmäinen, söpöläinen. Kaikki on tosi kavaiita täällä. Tavallaan nyt mä veikkaan, että suoranaisesti Nintendo ei ole ajatellut näin, mutta mä ymmärrän paremmin, minkä takia Nintendolla on paljon värikkäitä, jopa aika sulosia hahmoja, koska se vaan tuntuu toimivan täällä Japanissa. Siis esimerkiksi vaikka Kirby. Silloin kun Sakurai teki ensimmäisen Kirby-pelin, se tuskin ajatteli, että se tulee näkymään populaarikulttuurissa kovasti. Mut siis täällä katukuvassa Kirby näkyy ihan joka paikassa. Se ei tarvi olla mikään videopeliliike, vaan se voi olla ihan vaan vaikka jotain kodin tekstiilejä. Ja siellä on sitten oma Kirby-nurkkauksensa. Et tavallaan tuntuu, että se on vaan tosi kannattavaa tuolla lailla rakentaa ne hahmot, koska niistä saattaa sitten oikeasti tulla ihan sen pelin ulkopuolellakin juttu. Toinen on Splatooni. Mä veikkaan, että puolet, jotka ostaa Splatoon-tuotteita täällä ei edes tiedä, että mistä se oikein on kotoisin. Tai Kirbystä. Ne vaan tietää sen söpönä maskottina, koska täällä on aivan sikana söpöjä maskotteja. Mut se sattuu samalla olemaan suosittu videopelihahmo. Ehkä luokkaa Pokemonit on sellaisia, että kaikki tietää, että okei, no
siitä on TV-sarja, siitä on videopelejä, mutta varmasti on paljon sellaisia pelihahmoja, että tyypit täällä ei edes tiedä, että ne on peleistä. Ne vaan ajattelee, että oi onpa söpöä, haluan nostaa noita. Hello Kitty, Kirby, mikä on differenssi? Ja jälleen sattui ehkä maailman paras ajoitus, koska mä olin just mennyt marmattamaan tyyli edellisessä videossa siitä, että Avalanche on pelannut todella huonosti viime aikoina. Ja sit yhtäkkiä Avalanche pelaa yhden parhaimmasta peleistään, mitä on pitkään aikaan pelannut. Ne voitti ylivoimaisesti 9-5, vai 9-4, Nashville Predatorsin. Avalanche teki kakkoserässä 8 minuutissa 6 maalia! Mä en oo ikinä eläessäni nähnyt missään liigassa tuollaista tainnutusta. Ja kun se kaikki tapahtui niin yllättäen, ensin Avalanche johtaa 2-1, Nashville tulee tasoihin, okei nyt peli alkaa tasottumaan, Nashville menee johtoon 3-2, siinä vaiheessa mä ajattelin, että okei onko tää nyt se vaihe, kun Avalanchella jälleen kerran selkäranka katkeaa, ja sit yhtäkkiä menee joku 30 sekuntia, niin Avalanche iskee 2 maalia, ja sit se vaan jatkuu ja jatkuu. Se ei jäänyt sen 4-3 johtoon, vaan sit tuli 5, sit tuli 6, sit tuli 7, sit tuli 8. Aivan uskomaton matsi. Ja lopulta tosiaan 9-4 voitettiin Jonas Donskoille uran ensimmäinen hattutemppu. Kaikki tää ilman Landeskukkia, ilman Rantasta, ilman Colin Wilsonia. Joten toivottavasti tää meno nyt vaan jatkuu, ja ilmeisesti ainakin Ryan Gravesin haastattelun mukaan pukukopissa ei missään vaiheessa ollut mitään paniikkia Avalanchella, vaan siellä on ollut koko ajan tosi strong confidence. Mitäs nyt onkaan suomeksi, tai hirveetä kun lukee kaiken englanniksi ja sitten pitäisi äkkiä suomentaa. Mut kuitenkin ilmeisesti koko pukukopissa on ollut koko ajan hyvä meininki, myös silloin kun ollaan hävitty monta matchia putkeen, siellä ollaan koko ajan uskottu joukkueeseen, että me pystytään pelata kovemmalla tasolla. Ja se kuulosti tosi rohkaisevalta se haastattelu, ja mä todellakin toivon, että nyt alkaa menemään taas paremmin. Siinä pukukopissa on niin paljon johtajuutta, että mä oon 100% varma, että Avalanche tulee pääsemään. Se oli hieno ajatus. Tulee pääsemään playoffeihin. Jos ei pääse, niin se on oikeastaan aika iso yllätys ja etenkin iso pettymys. 3 päivän päästä Suomeen veikkaan, että mitään suuria ihmeellisyyksiä ei olla tekemässä enää viimeisenä päivinä. Varmaan aika rennosti, joudutaan jossain vaiheessa alkaa pakkaamaankin. Innolla ootan, että päästään takaisin Suomeen. Mut joo, palataan seuraavassa videossa. Moi vaan! Peace.